Päivä olisi taksirengin hommi vuosia. Katsotaan, kun tämä taksikonttori toimii. Eikö se on pois pääs, niin sitten ei tule puheluitakaan. Sä olet ihan niin kuin Ines. Eli tässä on eka tämmönen miinusmerkkinen merkkivalo. Se tarkoittaa, että nyt sä olet laittanut taksimittarin päälle ja vois ottaa puheluitakin tilauksia asiakkailta vastaan. Ajoaikaan sit ja niin sä voisit miinusmoodilla niin nollata tuo taksimittaria. Et ei kannata kuitenkaan keskiajo käyttää sitä, se sit menee nollaksi ja mitä siinä on laskettu. Tämä ykkösmoodi on sit se, että on niinku normaali taksa, arkipäivä ja päiväsaikkaa. Sitten tämä kakkosmoodi on sellainen, että se on niinku ilta-aika ja viikonloppuisin, kalliimpi. No sama A-moodi on sitten, että näyttäisi kuinka paljon saisi ajaa niinku ihan taksimittari vähän. Eli työajo kuinka paljon on ollut. Ja tämä B-moodi näyttää sitten, että mikä on sun niinku bruttotuoto. Että kuinka paljon saisi tienan asiakkaista. Ja mä sit nollan tämän, kun aiko palkka maksetaan, niin mä laitan tommonen nollalia. Ja viimeinen on hauskia. Tässä on niin, sä pystyt arppoa itsellesi lottonimiin. Tästä kun painelee, anta sun lottonumeroi. No mut käydäs nyt lävitse, että miten tämä menee tämä rutiini niin kuin alusta loppuun, kun sulla on asiakas. Eli me ottais nyt niin kuin tuossa normaalitaksas. Ja näkös tuossa on nyt toi punainen valo päällä. Semmosta joo. Se tarkoittaa, että nyt on toi taksivalokin sit päällä tuolla katolla. Ja et sä taksivittaro on odottamassa sit asiakasta ja ajamista. No nyt sulla tuli siis soitto asiakkaalle ja hän tilaa auto jonkus. Ja sit kun hän on tilannut, niin sä painat tätä nappia. Sit valo menee pois päältä ja tämä taksimittari lähtee rullamaan. Ja nyt on sit aika lähti ajamaan. Se raksuttaa kahdella taksalle, että yksi on se, kun ollaan paikallas, niin on se niinku aikaperusteinen taksa, mikä tulee, ja sit kun ollaan liikkeellä, niin on sit se kilometri matkaperustainen taksa, mikä tulee. Sä vois kans tilauksen aikaan niin laittaa pysähdyksi sitä mittaria niinku tästä. Ja taas päällä sit tästä. Nyt kun sit tullaan perille ja asiakas on kyydissä, ja siinä on menossa mihin hän haluaa mennä, niin tästä vaan painetaan näin ja pysähtyy tää taksimittari. Ja nyt sit otetaan asiakasmaksu. Taksimittari on kines. Ja sä painat tähän ja se siirretään se matka-arvo tohon maksupäätteelle. Tällaattis. Ja nyt ota sit rahaa vasta asiakkaalta ja tulostas kuiti. Näin. Kaikki ei halu kuitti, mut siltä varalta, että asiakas halu kuitin, niin se kannattaa aina tulostaa sit. No niin, siinä on toi niinku perusrutiini, miten se menee. Sitten niinku tässä yleisiä ohjeita. Muistit aina, että kuiti ja niin maksu, ne tarvitsee mätsätä aina. Niissä ei mitään filunkia kannata olla. Jos tämmöset filunki on, että ne kuiti ja nämä maksu eivät täsmää, niin mun tarvitsee sit leikata sul palkaspoje. Mut niin, nyt sit vaan resetoidaan taksimittari ja odotetaan seuraava asiakasta. Näin. Sun palkka, niin se on 40% siitä niinku maksuista, mitä tulee asiakkaille. Ja sit siihen lisätään kilometrikorvaus. Ja nyt on sillä ollut mulle, että niin kilometrikorvaus on ollut 3 markkaa ja 7 penniä per kilometri. Ja sit niin, mä kans seuraan noit kilometreitä tuolla
matkamittariin noin kilometrejä. Eli noin sellainen systeemi on ollut, että sä vois ajata 90% niin sanotusta omia joi niistä maksullisista ajoista. Eli sanotaan, että näin jos sulla on 100 kilometriä ollut asiakasajo, niin sä voi ajata 90 kilometriä omia joi, se lisäksi sitä. Mut jos se menee ylite, niin se on siis niin, mun tarvitsee se kilometrikorvaus ottaa sun palkasta pois. Eli kannattaa pitää siitä varaa, että ajaa toi niitä omia ajoja ei sitä ajeta. Se on niinku se lähtökohta, että ei niinku, en mä rupsu maksamaan kilometrikorvaus siitä, että mennään tuolla kaupoihin ja kylillä. Tässä sitten tämä autopuhelin on Jani, niin sitä voi kyllä käyttää soittamiseen. Mutta siinä on sitten, että mä otan tuo vähennä kaikki nämä niinku puhelinmaksut, niin vähennä ihan sun palkasta suoraan. Et jollei pakko ole soittaa, niin ei kannata soittaa. Olisiko mitä kysymyksiä nyt, kun on käyty läpi tää? Sitä mäkin vähän reinasin, että on sen verran tyhjentävä tarina tuokin jo, että ei mitään jäänyt mieleen. Tää on kyllä vallan mukava auto, mä olen tykännyt niin paljon, että melkein 500 000 on mittarissa kilometrejä, ei kyllä arvaisi. On kyllä niin hienosti palvelu. Mutta jos ei ole mitään, niin mä tästä lähden ja sulle hauskaa niin työiloa auton parissa ja muista olla asiakkaan mukava ja rehti ja käyttäydy hyvin ja hoida ai laukut ja matkalaukuja kaikki hienosti, niin ei ole mitään ongelmaa ja ajele sitten niinku lyhin reitti tai nopein reitti, niin asiakaskaan ei hän rupea ottamaan vallan pannuun sit se. Mut näin, ja hei, mä tästä lähden nyt ja morjens!